Ja, prettige avond. Ja, ik ben het wel. Een heerlijke sport is het. Jezus, dan ga ik lekker door. Dan zitten jullie allemaal weg. Nee, jongen. Ja, maar gaat het even kijken. Ja, ja, kijk, het is wat anders dan met honkballen. Dan komen ze gelijk nou, met de knuppel op je af op het moment dat, het, dat je een fout hebt. Houd die geliefde, ja. Daar komt ie. Niet forceren. Wat mag je nu doen? Ja. Nee, wezen. Ja. Nou, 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 geef het daar. Evil Europeaan. No, ihan hyvin, että sai pidetty hallinnassa ja kunhan piti vaan temman tarpeeksi korkeana, niin se ei se hongkonglainen pysynyt messissä. Oliko missään vaiheessa ongelmia? Siinä toisessa erässä oli hyvä johto jo. Mitä siinä tapahtui? No joo, toisessa erässä oli 13-6 johto, mutta sitten en mä tiedä mitä siinä tapahtui. Vähän menetin keskittymisen ja sitten huomasikin, että itse oli häviöllä. Ja kyllä se sitten loppuun mennessä toka erää meni tiukemmaksi, mutta tällä kertaa se voitti se toka erä. No mitä sitten huomenna välierässä Taimaan poika tulee vastaan? Oletko nähnyt pojan pelaavan? Oh, mä sen nähnyt pelaavan, mutta sitä, se pitää kokea itse siellä kentällä, että miten se pelaa. Että lähdetään haastaa sitä sitten siinä. Voitto on tietenkin haettu. Tsemppiä. Joo, kiitos.